Tällä videolla lähdetään taas Pemarin kimppuun. Käydään tekemässä muutama pikku viimeistely ja lähdetään koeajolle. Me ollaan tossa jo tällä viikolla aikaisemmin laitettiin toi ohjaustehostin siihen, eli se Opelin sähköhydraulinen tehostin. Sehän kävi siihen muuten suoraan, mutta tää on niinku nyt siitä Opelista. Tää on Opelin pumpun tai Opelin ohjaustehostimen painellet kun nysä. Pemaris oli muuten samanlainen, mutta tää mutterin kierreosa oli pikkusen lyhyempi. Eli se ei painanut tätä sinne pohjaan asti. Tässä pitäisi siis olla O-rengas tässä asian perässä vielä. Niin mä tein sitten tähän mutterin ja tämän nystyrän väliin putkesta halkasin semmoisen pienen holkin. Se oli about 5 milliä pitkä. Niin sitten tämä ei mennyt niin syvälle tämä mutteri. Eli ikään kuin toi tyhjä väli tuossa nyt olisi ollut se holkki. Ja sitten se painoi sen riittävän syvälle ja se toimi. Ja sitten paluletkua vaan jatkettiin. Niin sen sai sillä toimimaan sitten tietty sähköt. Sillähän tulee kolme virtaa, eli päävirta. Sitten kaksi eri herätettä, mitkä pitää tulla eri aikaan. Niin mä teen sillä että kaksi niistä menee nyt suoraan plussaan. Ja yksi tulee katkaisijan kautta sitten jälkeenpäin, niin se on koko ajan täysillä päällä. Katsotaan, miten toimii. Mä näytän siis tosissaan vielä kohta vähän lisää siitä, mutta vielä pitäisi kulmat katsoa. Meillä on semmoiset toe-plateit. Säädetään kulmat nollaa. Katsotaan, että pultit on kiinni ja ettei ainakaan suurin osa johdoista ole sillä, että ne sulaa johonkin pakosarjaan. Sitten lähdetään ottaa pienet testilenkit. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan taas jälleen kerran. Mehän ollaan täällä vähän ahkeroitu kameran ulkopuolella ja ohjaustehostimen pumppu tuli tohon tehdään vielä joku lämpöpeltisuoja estohomma. Tonne joutui tekemään semmoisen pikku väliholkin, että toi Pemarin letku kävi tonne Opelin systeemiin. Flekti on kytketty. Apparin penkki löysi paikkaansa siitä. Vyöt pitäisi laittaa ja vyötkin meillä on vaihtunut tommosiin mustiin sparkoihin, mitkä mulla on jäänyt yhdestä, kun mä en löytänytkään. Mulla piti olla tommosia punaisia yksi pari lisää, mutta ei sitten ollutkaan. Kohta alkaa olemaan niin kuin ne hetket, että täällä pitäisi lähteä ensi testit, mutta nyt kokeillaan ensin, että me saadaan toi tehostimen pumppu toimimaan. Siellä on öljyä vähän lisäilty ja nyt mä käytän vähän pumppua päällä. Se on nyt tehty tähän omalle katkaisijalleen tästä. Ilmaillaan vähän sen, kyllä se tuntuisi jollain tavalla ainakin jo toimimaan. Jos törät tässä päälle, niin kuullaan tästä oikein kameralla. Pitääkö sinulla korkki paikallaan, kun sen törät? Kyllä ei ole tässä. Tarvii varmaan virran. Ei. Menet vaan katkaisesti. Jumalauta. Sitten on kulmat katsottu rullamitta toe-plate-systeemillä. Suunnilleen kohilleen. Vähän katseltu pulttien kireyttä. Sittenhän tänne on myöskin turvavyöt ilmestynyt. Ja näin edespäin. Nyt vähän huuhtaistaan sitä ja vaikka voi olla, että no, kuitenkin on se niin paskaset lasit, ettei sieltä näe pihalle, eli huuhtastaan sitä ja sitten lähdetään koeajolle.
puhtastuu. Aineina käytettiin tämmösiä Prestan tuotteita, mitä saa muuten Hyvinkäältä megaosasta, josta nämäkin meille tarjottiin tähän hommaan. Tosin tää auto on niin kauttunut, että näistä ei edes hyvät aineet enää pelasta välttämättä ilman isompaa hommaa. Nykäs tää Ceramic Ultra Beadwaxin pintaa ja katsotaan sit sen jälkeen vielä, miltä se näyttää, sit lähdetään ajelemaan. Ehkä vähän turha projekti tavallaan tähän autoon. Käykäähän ostamassa Megansa Hyvinkään niin vähän näitä Prestan tuotteita. Sieltä löytyy muitakin hyllystä kuin näitä. Testiä, jolla lähti Lambdan tulppa kävelee. Mä luulin, että se oli joku kivi, se kolahti siinä. Itse asiassa mä kuvasinkin siinä kohtaa, kyllä. Ja sitten alkoi käymään 7. Meiltä suli jälleen vähän tulpan johtoa, mitä oli Dynossakin. Me ei vieläkään suostuttu siirtää noita puolia tonne runkoaisoihin, että sais tulpanjohdot 5 paikkaa. Eli me laitettiin uudet tulpanjohdot ja lisää lämpösuojausta ja vähän yritettiin asemoida niitä, että ne on mahdollisimman kaukana pakosarjasta. Pikainen tankkaus ja lähdetään taas rokkaamaan tonne uutta testiä jo, jossa olisi vähän enemmän kilometrejä. Oli katastrofi lähellä, kun irtosi polttoaineen paluulle tuolta kiskosta, mutta ei onneksi kerennyt syttyä mikään. Vähän puhallellaan bensoja pois tuolta ja katsotaan jatkoa. Semmoiset oli ensimmäiset katutestit nyt tälle päivää. Me varmaan anastetaan tuosta Harrin pikapista tuohon semmoiset AN-muunnos pikaliitihommat, mitkä tuohon kuuluu, niin jos sitten saataisiin vähän varmempi tuosta polttoainehommasta, niin ei tarvitse sitä jännittää ja käydä vähän vielä testailemassa lisää. Eli tällä videolla vielä lisää testiä. Vaihdettiin noi liittimet tuohon bensakiskoon, mikä irtosi siellä koeajolla. Siihen tuli tommoset vähän virallisemmat adapterisysteemit, että saatiin noin. Se oli vieläkin klemmariliitos, mutta nyt siellä on oikeat letkukarat, missä on nystyrät, että se pysyy siellä. Sitten tässä oli vähän erikoinen ohjaustuntuma, se oli semmonen vähän niinku jäykkä. Niin me katsotaan nyt, onko tuolla semmonen kuristin tuossa panjopultissa tuolla ohjausvaihteen päässä. Ja napataan se pois jostain toi meidän teropongas semmoisen ohjeen, että se auttaisi asiaan kokeilla, tekeekö mitään vai joudutaanko hommaan uusi panjopultti. Eli tollanen kuristin siellä panjopultissa on, napsitaan se pois ja laitetaan takas nippuun ja käydään testaamassa.
ajolta selviydytty. Ohjaus tuntui nyt vähän paremmalta, mutta joo. Ehkä tyhjäkäynti moottorissa jotain. Häikkääkö tämä meni aina sammuu sitten niin kuin moottorijarrulta, tämä vehje. Niitä karttoja ei vielä paljon säädelty. Olikohan meillä muita ongelmia? Eipä juuri. Tuntuu toimivan. Tuolla Meksikossa käytiin vähän testailemassa, niin ihan hyvin. Käsijarrukin puri jopa kuivalla asfaltilla. Ei ole ehkä niin tehokas kuin voisi olla, mutta ehkä sen kanssa pärjätään. Tää video oli varmaan nyt sitten taas tässä. Odotan sitten ekalta ratapäivältä joskus, kun sinne asti keretään, niin pätkää. Ei muuta kuin siihen asti heippaa.